Tässä videossa mä aion Ampua mun tässä kaveri. videossa mä aion pelata Niiloksin kanssa tämmöstä peliä, eli ammu kaveria. Tolleen. Ja sitten kuolee jos kuolee jos tälleen. Kuolee jos toinen tyyppi niin Joo, miten mä väitin ton? ampuu ja sit sä yritit ampua mua ja nyt ammuit mua. Eikä olit tää speedrun-video, hä? Juu, oli. Elikkä tästä on mennyt noin... Meidän pitää mennä. Miksi me cancelattiin meidän... Nope. Noin, sitten toi F, noin. Toi meni yltään nopeasti sulta. Miten? No se tyyppi oli mun edessä. Niin. Sä ammut mut. Nyt en nyt. Toi oli hyvä. Niin oli. Tekis mieli ampua sua, kun sä tuossa parkkoot. Joten mä oon juuma. Oh my god! Ollaanko me vaan huonoi? Me ollaan vaan huonoja. Ei kuikaan. Nope. Tulee. Mä luulin, että mä olisin voinut saada Quiganin. Toi oli hyvä. Quick. Speedrun strategia. Wow. Ei. Mä ammu. No meidän ammu. No, niin sit nopea tänne. Tästä? Me ollaan sit vedetty tätä vähän matkaa, eli me tiedetään nämä reitit. Aina kun tätä ei pysty itteensä ampumaan. Sneaky vaan yritin vain jiittää mut itse toiselle puolelle. Tuolla on yksi tyyppi, jolle pystyy puhumaan tuolla vähän. Noin ammu. No. Ammuttu. Me päästiin tähän Älä asti. tipu. Panna. Mammu. Niilo, sä oot niin hidas. Teeks mä ei, mutta mä tiedän miten amput tossa. Sun ei tarvitse hyppää. Ei niin, mut ei tarvikaan, mut mä olin kävelemässä silleen, että sä ammut samalla kun mä kävelen. Sä oot niin hidas. Nyt ei sinua ampu. Ui. Et kertonut strategiaa. Et niin, mutta se oletusarvo on. No minä en tiennyt. Oh my god. Todella speedrun video. Ollaanko me vaan huonoja tässä pelissä? Sä vaan kävelet ja sit kohtaa kun pitää ampua, niin mä ampun. Oi. Tää on vaikeeta. Vai ehkä tavoittaa antaa, mä ammun nyt. Rämpää F. Niilo! Anteeksi, mistä me kävelette tuohon eteenpäin? Sä voit ampua mua. Niin, mutta miksi sun ei edes tarvitse kävellä tuohon eteenpäin? Tää on nopeempi tapa. Se on nopeampi tapa kuin vaan odottaa ja odottaa. Niin sen takia mä kävelen. Mene! Mene! Minä vai? Juu. Nopea. Hitti mä oon. Mä oon itse huono. Älä ammu mua sit. Pitääkö ampua mua? En.
toimi tää mun näppäimistä. Sitten niillä onko se mitä vetää tuolta. Sitten juokse koko ajan. Sitten vaan kävele sit mammu. Noin, nopea. Miksi et ampunut? Koska mä en nähnyt sinne. Luuleeko et mä näen ton mikä kauas? En mä tiedä. Toi meni liian kauas. Ai mä kuulin. Okei. Todella speedrun. 6 minuuttia me ollaan jo vasta alussa. Miksi mä luulen, että se on E? Miksi ei oo niin E? mäkin kerranpä näen. Niin kun mä pelkästään... Sori. Mitä tapahtuu? Vähän ruostes. En tiedä miten. Okay. Vaikka mä oon ihan sikahyvä parkkoura. Just jos mä oon nyt tossa parkkourissa ja sikaruostes. Pum! No. Mä tein spagatin. Fast. Nyt. Oi, sori. Mä tanssin vähän. Oliko sun silmät kiinni? Ei kun mä tanssin tossa. Oikeesti elämä. Ei kun tässä pelissä. No. Mä painoin koko ajan väärää nappia. Pum! Sitten nyt mä varmaan ammun oikees kohtaa. Toi oli vaikee. Pisimpään. Vähän on pisimmistä. Tää on meidän enkka nörtti. Niin onko. Milloin sä ostat Robuxeen ja teet paremmaskin? Niin... Meidän pitää nyt! Molempien piti ampua toista. Mä en tiedä. Ai mä olisin vetänyt sua taaksepäin. Niin! Joku niin joo. Molempien piti ja nyt mä en voi tehdä Mä ammun sua nyt. Mä oon täällä. Okei. Niin mä ammun sua nyt täältä. Miksi et takas alus? Koska sä et kertonut, että pitää ampua molempia. Mä kyllä sanoin NYT. Nyt! Päästiks? Nyt mun pitää ottaa tästä. Sun pitää ampua mutta tästä ikkunasta sitten. Niin. Ammun mut takas. Mä voin ampua tästä. NYT nyt. Mitä nyt nyt? Ei, no mä voin ampua tästä tiedäks vaan. Mitä sillä nyt nyt? En mä tiedä. Voit mä hyppää. En mä tiedä. Hyppääks mä täältä alas? Jep. Oi, katot. Hyvä, taktinen. Pidä... Yeah. Yes. Te meitä ekana. Tästä! Juu mä tiedän, mä vaan laittaa mulle shift-logi. No. Mä pannaan koko aika kontrollia. Shift-logi. Mä en loginnaan, koska mä en halua Ei vitsi. Ei, mä en tykkää tämmösistä. Oi, mä painoin eitä nyt nopee. Jep. Tää on pisin mihin me ollaan päästy. Ei goblini. Mitä? Ammutaan sitä. Ei ammutakaan, ei se tee mitään. Ei! Mä tajusin yhden jutun. Täällä tulee olla goblineita. Tästä tänne pitää mennä, niin goblin ei pysty ampua tässä. Joskus me voidaan... Mitä? On vähän niinku Lauri. Ei
meidän koulun Lauri, vaan yksi toinen Lauri. Kuka? Yksi toinen. Oliko siinä mukaan Goblins? Oli. Mä en nähnyt. Vapaus, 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 Yes. vapaus. Ota. N-yhteen. Nyt. Pist. Ei! Päätit. Miksi sä sanoit ei? Mä painoin Eellä. Aa. Tänne. Ota, pistetään. Sun piti pistää tää pois päältä. Niin mä laitoinkin. Mites mä ammun sua? Hei, uusi alue. Yes. Konsti. Ne knokkaa vaan. Ei oo mitään hätää, kato. No. Oh my god. Mä löysin uuden pystyn. Haluatko ottaa tän? Haluatko ottaa myöskin tämmöstä? Oota. Että tää toimii ihan niinku pyssy, mutta tää vie valoa myöskin. Juu, mä tiedän, mä otin äsken. Niin. Mun ei tarvi ampua tästä levyllä. Ei oo varaa. Mä menen. Mitä täällä on? Me kattoo toiselle Mä puolelle. katso mitä täällä Tivers on. Mitä? Täällä on tää meemi. Mikä meemi? Itkevä banaani. Itkevä banaani täällä. Itkevä kissabanani vai? Niin se. Mä tiedän. Mä olen jo täällä jonkin verran pidemmällä. Ei se oo mitään hyödyllistä, tää on pitkällä. Ei niin. Mihin mä menen tästä? Tähän. Näetkö koitit päässä? Ei niin, mä luulin, että tipuit. Sä mitä takana? Joo, ota, mä tiedän. No, kiitos. Ei! Äijää, miten sä kuolit tossa? Mä vahingot menin liian nopeasti niinku liian... Anteeksi, mitä ammuit mut? Koska sä on päässyt. Nyt ei päästy niin pitkälle. Ei. Tää alkuun. No, toi ei ollut niinkaan. Eiks nyt? Mitä ammut mut tänne? En tiedä. Mikä oikeesti? Näitkö mä oon kahdessa? Hyvä, tulitettiin sitä Ei vai? päästä sinne loppuun asti. Sinne kahteesta. Mä oon takalle ja vedän suun takalle. Mä kakkaan mun molemmilla. Sukkana sitä. Mitä? Oi, mitäs vaan? Mitä? Pelkki. Stop. Mä niin mäkin. Miten toi ei joutunut? Miten toi joutunut? Ei vaan miten toi ei joutunut? Mun toi... Ei vittu. Haluatko pelata jotain muuta? Ehkä hauska. Ei vittu. Mä itteeni. Ja kaikki näitä videoita. Missäs? Kiitos. Niin kaikki menee videolle, eikö niin? Juu, kaikki meni videolle. Niin kaikki menee videolle. Kaikki meni videolle. Niin. Oi, mä toin meni videolle, tosta toi ihan sikasiista. Miten sä heitit mut noin kauan? Tää, nyt tähän pakko. Eikä pakko. Eipä kestä koko. Se oli kiitti po. Miten mukaan? Me molemmat oltiin sama juttu. Tuntuu, että me ei ammuta toisiimme päin. Niinku ihan oikein. Ei, mä en mennyt niin. Mä en edes mennyt niin. Teleportasi sun vierelle just. Varmaan oli teleportti. Oi, tota. Ei meni ole niin hyvin. Oi vitsi. Mä väitelen näitä. Arvatkaa mitä. Tämä kaveri ei ole mennyt ikään niin sillä. Ihan auto. Musta. Mennään vaan eteenpäin nyt. Ei mitään hauskaa. Tässä on saanut 3 minuuttia videosta, että mä vaan tosiaan. Enemmänkin vaan. Mä muistan alun. Ei vaan tota. Ei et ollut. Mitä meidän speedrunaa, mitä me tapahtui? Tästä ei, tää ei oo speedrun. Tää on vaan semmonen kirjoitella video. Kakalla ja tämmöllä polkkukristallilla. Ei vitsi. Miten mä saisin sun ystävän? En mä tiedä. Tulee mukavasti. Tänne. Polon. Mä näytän reikäistä muista. Äijä. Hoppa. Tämä tai ei. Hoppa. Ei vitsi. Ei mikä. Ei vitsi. Oli lähellä. Niin olikin. Asuin se täydellisesti.
Äijä vittu. Ihan täydellisesti. Miten äijä AFK vai just pari kolmata, niin äijä jos... En mä tiedä. Mua kutettiin enää tiedätkö vaan. Häh? Mua kutettiin enää. Mä tiedän kaikki takkotukella tiedätkö vaan. Kaikki nää on takkit. Miksi mä aina saan ne tommosia puupak-juttuja, että wikivaive? Todellakin. Mä oikeesti taan. Mä tiedän miten tekee. Niinku ihan oikeesti. Mulla kestää aikaa. Oi. Sä veit kauas. Mä loginnasin. Äijä loginnaa, jos sä pelissä ammutaan tuupilla ja... Eli kakalla ja kristallella. Äijä loginnaa tämmöisessä pelissä. Yhden kerran äijä loginnas. Yhdessä toisessa parkourissa, joka on 2 metriä korkea. Mikä pakko? Yksi parkourissa, hyvä loginnaa. Huomasin sen. Huomaat, että mä en oo loginnannut. En nähnyt sitä loginnaisuutta. Mä iskin itteeni. Näitä sitä loginnaisit eläinpelissä. Missä on kukaan kakalla? En mä tiedä. Okei, hyvä. Ei tiedä olekaan. Kiitos. Taktinen. Tää on taktinen. Taktinen, äijä liittyy takaisin. Miksi mä en voi tehdä? Miksi hänet voi? No. Ei mua, että te teette. Mä puhun koko ajan tälle yhdelle samalle tyypille vähän vieressä. Mä kiinnostaa puhua sulle. Kenelle sä puhut? Täällä tulee tyypille, joka koko ajan puhuu sanoa, että tässä mä pitää mitään. Tuntuu, että kaiversit enää koko ajan, kun me ollaan tässä. Hä? Mikä? Tuntuu, että kaiversit enää koko ajan, kun mä sanoin tässäkin. Se login sitten siinä kohtaa, kun ei ole mitään erikoista. Joo. En tiedä mikä. Wow! Toi oli... Kaivat sä enää joka kerta? En kaivaa. Video. Mitä piti peipanne pois? Nyt meillä on pelkästään normaalit pystyt. Onko mulla pelkästään yksi? Mä en edes voi liikkua nyt. Miksi sä oot kristallinen? Mä en oikeesti voi liikkua. Arvaa mitä pyssy mulla. Mulla on tää se hehkuva pyssy. Pakko muistaa peitattiin. Mä ei voi liikkua. Ammu mua. Ja sä annat mulle teleporttia. No. Ei oo. Mitä sä annat? En mä tiedä. Jotain. Ei, kun sä annat. Nolla. Ei. Ystävystä. Ei tiedä. Ihminen. Tyysi pitää mun pitää olla ikinä. Koko tämän tylsä. Ei, tää pitää vielä. Mä en enää koto, mä en enää pois. Mä oon tylsä tyyppi. Äijää. Ai Jeesus. Mitäs menee tälleen? Mitäs menee tänne ja pum? Ei. Tänne ja pum. Mä voin auttaa sun. Hyvä. Se on kiva, että se aamu, jos menee tässä nopea videolle vaan aloittaa. Mä roustaan sun. Tuntuu, että mä oon vammainen. Tajuu sitä. Niinku mä ei voi liikkua. Niin. Niinku. Ja silleen, mun pitää väistellä. Oi. Eka kuitenkin osu. Nyt osuu. Mitä? Mitä se osuu? Mitä? En mä tiedä. Tää on niin pitkä video. Osu teille näin. Ui. Miten mä menin kauan? Kiitti, nyt se oli sitä. Milloin sä hankit Minecraftin, niin voidaan tehdä Minecraft-videoita? Okei. Se maksaa vain 7 euroa. Miksi meni? Ai! Mä en oo. Ai nyt mitä mä näen on punainen sinä. Punainen mä. Ai se osui. Sä osut aika kiveen, mikä osui. Nyt osui. Eka kerta. Uploadit. Oh my god. Miten äijä on nuubi? Eikö se ei mennä? Oi, nyt pääsin. Mä tiedän taktiikka. En tiedä. Joo. Oi, se on sikana. Ei toi. Eikä toi. Eikä toi. Eikä toi. Tai toi. Miten se... En minä tiedä. Oi, toi oli. Eikä iso. Niin, mä osun. Ei lasketa. Arvaa mitä mä jamman näytän. Mä näen sut. Joo, mä näytän kuitenkin. Koska... No mitä? Mä en näe. Mikä se sitten on? Mä täytyy koko ajan tähän. Niin, en mä voi iskeä tohon. Et voikaan. Miksi sä teet sä pelas Luna-klienttia? Koska mulla on Lunar täällä. Mulla on Lunar täällä toisena täällä. No, moi. Moi. Kiitti vittu. Jos mä teen tällä. Niin. Okei. Jota. Oh. Täydellisiä. Kiitti. Ei mä kestä. Mitä? Nyt mä en voi iskeä. Niinku, mä en voi iskeä siihen. No ei mua saa, että... No, tää video on nyt tässä. Muistakaa painaa ykköstä. Sitten jatkaa kanavaa.